Tervetuloa Aktian X-Käärijän talouskouluun. Minä olen Ninni Myllyoja, työskentelen Arvopaperilehden päätoimittajana ja Kauppalehden ja Talouselämän pörssitoimituksen esihenkilönä. Säästäminen ja sijoittaminen kuuluu olennaisesti yhteen ja Aktian talouskoulussa, joka on tänään avautunut teille, kukin voi syventää omaa osaamistaan omien tarpeidensa ja elämäntilanteidensa mukaan. Ja rahaan sisältyy paljon tunnetta ja se nivoutuu kaikkiin elämän osa-alueisiin, kuten tämän illan aikana tulemme huomaamaan. Ja tänä iltana keskitymme erityisesti puhumaan rahasta. Ja omaa rahasuhdettaan meille avaa Jere Pöyhönen alias Käärijä. Tervetuloa Käärijä. Saanko sinä sanoa nyt Käärijäksi vai Jereksi? No puhu kumpana haluat. Toivoisin, että ehkä enemmän Käärijänä. Mutta voit myös sanoa Jere. Mä otan kaiken vastaan. Okei, selvä. Mä muistin, kun sä soitit mulle eilen, niin sä tervehdit, että täällä Jere Käärijä päivää. Niin, no mä ajattelin, katso teeksi, että sit sä tiedät paremmin, että kuka se soittaa. Pelkkä Jere ei välttämättä avaa, mutta Joo, just näin. Kaikki on hyvin. Joo. No, mutta mitä sä odotat tältä illalta? No ensinnäkin mä odotan, että pääsee kertoa omista jutuista, ehkä jopa omista virheistä. Joo. Ja joku voisi ehkä niistä sitten oppia ja olla tekemättä ehkä niitä tai näin. Ja toivottavasti pystytään antaa tästä jengille jotain ja uskon, että mäkin tästä saan nyt jotain ja sen takiahan täällä ollaan. Sen takia meillä on ammattilainen. No katsotaan. Mä en varmaan paljon pysty tässä nyt opettamaan kuitenkaan 1,5 tunnin aikana, mutta käydään niin vähän sitä, miten rahaan tulee suhtautua sinun elämänvaiheidesi kautta. Todellakin. Ja sitten syventää voitte siellä Aktian talouskoulussa, joka löytyy sieltä verkosta. Okei, eli jos katsotaan nyt sitten ensimmäiseksi tätä Spotifyn tilastoa. Kaivoin tämän tässä pari tuntia sitten. Siellä on aika huikeita lukuja. 2,8 miljoonaa kuuntelijaa kuukaudessa. Mitä nuo luvut kertoo sulle? No ne luvut kertoo, että joku saattaa kuunnella Käärijää ja tykätä Käärijää. Ja sitä kautta se ehkä jotain pennejä, euroja tuo myös tilille. Mutta myös pakko sanoa, että jos sanotaan näin ihminen, joka ei tiedä musiikkialasta tai mitä siellä tapahtuu, niin toihan ei kerro kyllä koko totuuttakaan myös siitä, että paljon sillä tekee rahaa. Että kyllä enemmän on keikkailut ja muut hommat, millä se fyrkka tehdään. Että siinä on niin paljon taas muita välikäsiä, jotka ottaa siivun, että sitten sulle jää sellainen pieni pala kakkua, mutta kyllä sillä varmaan jonkun reissu ostaa. No niin. Vähintään. Vähintään. Jos ajattelee, että 1 sentinkin saisit yhdestä kuuntelusta, niin kyllähän siitä kokonaisuus aika mukava potti koostuu. Joo, ja kyllä se on niinku tuommoiset striimauspalvelut ja muut, niin se perustuu niinku pitkäaikaiseen duuniin, että sitten kun niitä alkaa olla niitä biisejä, hittibiisejä, mitä jengi kuuntelee, niin sitten pikkuhiljaa sun niinku alkaa näyttää jo siitä, että sieltä alkaa tulee sitä rahaa, mutta se niinku, sanotaanko, että se alku, kun alettiin tekemään, tuli levyä ja muuta, niin puhuttiin jostain tuhansista euroista, mitä saatiin rahaa, niin ei se hirveästi ollut. Et sä sillä vielä niinku lopeta päiväduunia tai muuta. Että se olisi hyvä tietää myös monen ehkä, myös ihmisen, joka alkaa tekemään musiikkia. Et toki jos sä oot omakustanne artistin ja teet tommoset luvut, niin sit puhutaan asioista erikseen. Sit sitä rahaa oikeasti jääkin. Eli se artistin työ vaatii myös sellaista pitkäjänteisyyttä, mitä niin kuin säästäminen ja sijoittaminenkin aika pitkälti on. Joo, se sopivaa nöyryyttä silleen, että oot kärsivällinen sille hommalle, että 10 vuotta mäkin paiskin hommia ja paiskin edelleen ja tähtäin on vielä korkeammalla, mitä nyt ollaan ja eteenpäin koetaan koko ajan mennä. Et kovaa duunia tää on. Yleensä se mitataan, että jos sä oikeasti haluat tehdä jotain asiaa, niin silloin mitataan se, jaksat sä tehdä sitä 10 vuotta tai 5 vuotta tai mitä ikinä se onkaan. Et musiikki, se lähtökohta ei pidä olla raha. Että totta kai nyt sitä on alkanut tulemaan, mutta se ei voi olla se sun ajatus, miksi sä alat tekee, koska se, todennäköisesti sä et ikin tuu lyömään leiville sillä asenteella, vaan se pitää olla niinku rakkaudesta lajia kohtaan niin sanotusti. Ja sitä kautta saattaa tullakin sitä kivaa onnistumista, että sä oot, kato, nyt mä alan elättää jo itteni tällä hommalla. Niinpä. Ja taiteilijan elämä on aika sellaista, että tulot on hyvin epätasaisia, että varmaan saat noitakin rahoja vähän aikaa odottaa. Joo, eihän noi heti kilahda vielä tilille, että kaikki tulee vähän niin kuin jälkijunassa, toki eri sitten kaikki keikkahommat, mutta tällaiset striimaushommat ja muut, niin ne tulee sitten sieltä niin kuin pikkuhiljaa perässä. Kyllä. Ja niitä odotellaankin täällä, että paljon sitä sitten tulee sieltä.
No se jännittää varmasti. No joo, Katsotaan kauanko kestää, että sut tavoittaa tuolta verotiedoista. No katsotaan sitä sitten. Niin, veropäivää Toivottavasti ei tule ongelmia. Sitten jos katsotaan nykytilannetta, niin tässä sä oot aika pienenä. Joo, vasemmalla puolella on mun blondi siiliukkeli ja toisessa puolessa minä vähän pulskeempi kaveri niin sanotusti. Mä oon 3-vuotias about tossa. Ja paljon sun veli on? Veli on 5. Hän oli pikkuhiljaa menossa vissiin sitten kouluun. Kyselin tänään itse asiassa tuosta kuvasta häneltä. Niin siinä ollaan ja Broidi on esim. Ollut mulle tosi iso tukiapu musiikissa ja rahallisissa asioissa. Itsellä välillä mennyt heikosti sillä rintamalla ja hän on sitten jeesannut mua asunnoissa tai muuten, että tulee toimeen perusarjen askareissa. Joo, juuri näin. Ennen kuin mennään vielä tähän sun ihan lapsuuteen, niin käydään läpi tämä asia, että meillä on myös tällaista interaktiota tässä tulossa illan aikana. Eli etukäteen ollaan saatu yleisöltä paljonkin kysymyksiä ja niitä mä oon tähän kerännytkin, mutta sen lisäksi voitte koko ajan tämän puolitoista tuntisen aikana lähettää kysymyksiä tänne ja jos niitä tulee ja kun niitä tulee, niin pyritään sitten ottamaan niitä tässä välissä tai sitten lopuksi. Mutta sen lisäksi meillä tulee muutama sellainen mentikysely, eli kysymme teiltä yleisöstä, että mitä mieltä olette omasta rahan käytöstänne ja näin poispäin. Eli yleisöllä on mahdollisuus osallistua netin kautta meidän tähän webinaariin vastaamalla muutamaan kysymykseen. Ja joten pitäkää puhelimet lähettyvillä tai läppärit lähettyvillä ja vastatkaa sitten, kun sen aika tulee. Ja sitten kerron kohta sitten myöhemmin myös sen, että mikä se on se numero, mihin sitten, mikä koodi pitää laittaa, että sitten se kysely aktivoituu niin sanotusti. Mutta takaisin tähän lapsuuteen. Eli siinä te olette 3 ja 5V. Joko sulla oli tuolloin musa-ajatuksia mielessä vai olitko palomies Pateksi päätymässä vai mitä? Kyllä itse asiassa oli musiikki. Mun Broidilla oli kitara ja mulla ei ollut vielä omia rumpuja. Että ne tuli sitten myöhemmin ne omat lastenrummut ja olin itse rakentanut Broidin kanssa kattiloista ja sitten oli jonkinlaiset kapulat. Äiti ja iskä jeesas niissä, niin katsottiin Fröbelin palikoita ja paukuteltiin menemään. Et meidän perheessä musiikki on ollut aina läsnä sekä urheilu, että siinä on ollut 2 asiaa, mihin periaatteessa on mun lapsuus ja niin kuin nuoruus mennyt. Ja faija soitti kanssa kitaraa ja toi aina reissuilta uusia CD-levyjä Viron puolelta, piraattilevyjä, koska ne oli vähän kalliimpia Suomessa, niin niitä sai sitten sieltä vähän spessuhinnalla ja muuten, niin niitä sitten tuotiin kotiin ja kuunneltiin kaikenlaisia biisejä ja niin sanotusti faija aivopesi meidät musiikkiin. Okei. No mikä sun ensimmäinen varhaisin muisto rahasta? Rahasta? Mä muistan, mä olin vähän vanhempi. Olisinkohan mä ollut 3. tai 2. luokalla ja mä muistan, kun tuli eurot. Ja mä muistan silloin, kun mulla oli niitä markkoja, mä muistan monta markkaa mulla oli, mutta kun äiti oli silloin pankissa töissä ja hän sai sitten sehän kävi vaihtaa sitten markat euroiksi ja mä sain ne siihen käteen ja mä katsoin, että äsken mulla oli 200 ja nyt mulla onkin 20 tässä näin, mitä tässä on tapahtunut, niin se on mulla jotenkin jäänyt tosi vahvasti ja sitten oli jotain pieniä kolikoita siitä, että se on ehkä ensimmäinen muisto niin kuin rahasta ja toki joo, kyllä muistan markka-aikaakin, mutta ehkä semmoinen, mikä tulisi ekana mieleen, niin se on toi asia, että markka-aikoina kyllä muistan, että oli aina pikkukolikoita, hammaskeijut toi välillä tyyny alle tai saatiin mummilta ja papalta tai sukulaisilta tai ketä tahansa vähän jotain synttärirahaa. Et muistan kyllä tommosen ja kaikkihan ne meni sitten johonkin karkkeihin ja tämmöisiin hommiin. Että niitä paljon säästöjä laitettu. Saiko sä viikkorahaa tai kuukausirahaa tai sellaista? Meidän perheessä oli pitkään silleen, että saatiin vaikka joku 2 euroa viikkorahaa tyyliin, mutta sitten jossain vaiheessa mutsi muutti sen säännön silleen, että jos vaikka tyhjensit tiskikoneen, niin sait 50 senttiä. Jos kävit, siivosit vessan, sait vähän enemmän tai saunan tai oma huoneen ja
imuroit ja sitten oli jos sait kokeesta vähän paremman numero. Olikohan se niin, että jos sait 7, niin sitten alkoi saamaan rahaa. Just. Et meillä meni tolleen se, koska mä en ollut hirveän hyvä koulussa, niin se rima oli pakko laittaa aika alas, jotta sitä jotain rahaa meikäläinenkin saa. Niin meillä oli sitten jossain vaiheessa meni tohon, että äiti laittoi meidät niin sanotusti tekee duunia sen eteen. Ja toki välillä hänkin vähän lipsu sitten siitä, kun osasi vetää oikeasta naruista. Just näin. Mihin sä käytit sitten sen viikkorahan? Menikö se siihen karkkiin? No kyllä se aika lailla meni siihen aikaan kaikkea niin kuin Pokemon-kortit, lätkäkortit, just karkki ja tällä lailla. Mutta sitten jossain vaiheessa, sit kun tuli ikää ja muuta, niin sitten ne alkoi mennä vaatteisiin ja muihin juttuihin. Että kyllä kun näin jälkikäteen miettii, niin olisi ehkä ollut hyvä laittaa niitä sivuun. Ja toki niin kuin, nuorena tehdään tuommoisia asioita ja se on osa sitä, mutta pystyisikö sieltä vaikka jonkun euron laittaakin sitten aina sivuun, niin jos miettii, että paljon vuodessa on päiviä ja kuukausia ja menet eteenpäin, niin kyllä siinä aika ison rahan pystyisi säästämään. Kyllä mä oon väliin miettinyt, että jos asiat olisi tehnyt toisin. Niin... Ja sulla ei ollut säästötiliä tai oliko edes säästöpossua tai tällaista? Oli itse asiassa säästöpossu, minne laitto, mutta sehän ymmärrettävästi, että se on, olikohan se ehkä viikon, kun sä jaksot laittaa niitä kolikoita, niin sitten sä tyhjensit jo sen possun siitä. Että itsellä ei ollut kärsivällisyyttä noihin asioihin silloin pienempänä. Ja äiti toki piti meille sellaista säästötiliä, mistä hän ei puhunut meille, mikä oli vaan hyvä asia. Että se kertoi sen sitten vasta, kun alettiin ole 17, niin se kertoi, että meillä on teille tämmöinen, että saatte sitten, kun olette 18, niin avataan tämä tili ja te saatte nämä rahat. Ja, että meillä oli tolleen, että äiti kyllä hoiti meille kyllä sitten. Joo, no se on ihan hyvä tapa, että sitten kun lapsi alkaa olla siinä aikuistumisen kynnyksellä, niin sitten tulee kyllä, että teille on tämmöinen. Kyllä, mutta sanoisinko näin, että ehkä tommosenkin silleen toki kaikki ihmiset käsittelee eri tavalla rahaa ja eri aikaa tulee se arvostus ja kiinnostus, että mihin sitä laittaa ja näin, mutta kyllä jos mä olisin sitä mieltä, niin olisin vielä myöhemmin voinut ne rahat antaa mulle, että kyllä aika nopea paloista kaikkea mopoa ja ulkomaan matkoihin, että ei niistä paljon jäänyt käteen. Niin. Sitähän monet vanhemmat miettii, että kannattaako lapselle säästää, kun siinä vaiheessa, kun hän täyttää 18, hän saa itse päättää, että mihin se oma raha menee. Että se vaatii tietynlaista kasvatusta ja sitten myöskin, että se lapsi itse on tai nuori aikuinen on sitten niin kuin omaksunut jonkin kaltaiset opit. Koska siinä on, mitä itse törmäsin, niin on just se, että kun sä muutat omilles, niin tommoset asiat kannattaisi olla hallussa, koska itsekin on ollut tilanteissa, että miettii, että millä mä maksan vuokran tai millä rahalla mä käyn kaupassa, niin siitä voi syyttää vaan itseään. Ja vaikka itselläkin on ollut perhe, joka auttaa ja jeesannut, niin silti lopussa me ihmiset tehdään itse omat päätökset ja omat virheet niiden kautta, niin toivoisin, että kaikilla olisi hyvä pohja, kun lähtee omille teille pois kotoota, että se asia sitten ei tulisi ongelmia sitten, kun asuu yksinään tuolla. Juuri näin. Minkälaisia talousoppeja sitten vanhemmilta tai perheeltä sait? No lähinnä äiti on ollut meidän taloudessa se ihminen, joka on pitänyt siitä huolta ja häneltä aika paljon tuli just silleen, että pari kertaa itse asiassa se tekikin mulle semmoisen listan, että oli vaikka ympyrä, niin se teki, että toi osuus menee humpuukkeluun ja toi osuus ruokaa ja toi osuus säästöön ja näin. Ja hetken aikaa sitä aina tekikin, kunnes taas elämä vie eteenpäin ja taas tulee juttuja, mihin sä haluat sitä rahaa laittaa, niin yhtäkkiä katoikin koko se ympyrä ja kolmio ja muut opit, mitä sulla on annettu. Mutta joo, meidän mutsi on kyllä meitä yrittänyt opettaa, koska hän on tehnyt kyllä todella jämptillisesti duunia sen eteen ja nimenomaan kärsivällisesti, että pienistä rahoista kasvattanut sitten. Joo, toi ympyrä on aika kätevä kyllä. Joo, niin kun. ja koska se silloin ainakin itse hahmotti sen asian paljon paremmin, että tuosta nyt menee 8% nyt tonne ja tosta, niin siis tiedät about paljon sulle jää sitä. Niin, juuri näin. Onko tästä jäänyt sulle jotakin, tässä Natalia kysyy nyt sellaista, että onko sinulla jotain omia keinoja tai tapoja rahan säästämiseen? Onko sulla nyt jotain, että vaikka joku tietty siivu menee aina sitten jonnekin? No tällä hetkellä nyt on siinä tilanteessa just kun niin kuin on alettu keikkailemaan ja on tullut kaikenlaisia juttuja, että sitä rahaa on alkanut tulemaankin, niin koittanut tässä nyt miettiä kaiken tämän keskellä, että miten sitä lähdetään purkamaan ja miten sitä lähdetään viemään ja osa lähtee kyllä niin kuin sijoitetaan
sijoitetaan ja osa menee elämiseen ja osa pidetään ehkä tilillä ja nostetaan osinkoja tai jotain muita juttuja. Että kyllä tässä on niin paljon vielä opeteltavaa, että kun tässä on nyt ollut tilanne, että ei sulla ole tässä hirveästi ollut itselläkään aikaa miettiä, että tuolla on vedetty niin kuin vaan eteenpäin ja tilille vaan tulee niin kuin firman tilille rahaa ja sitten miettiä, että mitähän me näillä tehdään. Niin kyllä me pitää ottaa palaverit ja muut hommat ja sen takia me tässä myös Aktian kanssa ollaan tekemisissä, että myös saadaan täältä päädystä jeesi siihen, että mitä kaikkea siinä rahalla voi tehdä, mikä on niin kuin verollisesti ja muutenkin meille sitten kannattavaa. Juuri näin. Sä oot yrittäjä myös, mutta puhutaan siitä hetken päästä sitten, kun päästään vähän pikkujere-vaiheesta eteenpäin. Muistatko koska sä sait ekan pankkikortin? Voi pojat, mä muistan mun eka pankkikortti, muista se oli se Uuno Turhapuro pankkikortti. Muistatko sen PIN-koodia? Mä veikkaan, että se sama, musta tuntuu, että mulla on ollut sama PIN-koodi aina. No niin, ei paljasteta ei viiti paljastaa sitä, se on aika yksinkertainen. Mä muistan, olisiko se ollut just sitten, muutettiin Ruskeasannalle, eli tuonne Tikkurilla lähettyville Vantaalle 3. luokalla. Nyt en tarkalleen muista, että milloin se tuli just se Uuno Turhapuro-keissi, mutta se oli just se kortti, minkä mä sain silloin ekaa kertaa. Ja se muistan, se oli aika outo, kun sä et nähnyt sitä rahaa ja sä olit silleen, että eihän mulla ole täällä yhtään rahaa. Ja äkkiä katoo myös ehkä se rahan merkitys myös tollaisissa asioissa, että kun itsekin välillä on tehnyt just sitä, että haluan olla, että on käteistä, niin sä pystyt kontrolloimaan sitä paremmin. Niin. Ja sitten kun se on tilillä, niin sä vedät tuolla, tiedät, sä höyläät, ja sitten sä menet katsoa seuraavan päivän, että oho, ei tässä ollutkaan mitään järkeä tässä hommassa. Mutta joo, ei muista tarkkaa päivää kyllä, että milloin se oli. Muistan, mikä kortti kyllä oli kyseessä. Uuno-kortti, joo. Ja ala-asteella kyllä oli. Joo. Niin nykyään debitkortin saa jo 7-vuotiaasti, tiesitkö tätä? Okei, näin on. Joo, mitä jos itse olisit saanut ekaluokkalaisena kortin? En tiedä mitäs. Voi olla, että ongelmissa oltaisiin oltu ja pahasti, että veikkaa, että se olisi ollut mutsin hallussa se kortti. Joo, just näin. Joo, mutta jos mennään sitten seuraavaksi tähän teini-ikään. Sä puhut paljon perheestä ja te olette ilmeisesti jonkin kaltainen perheyrityskin vielä. Mutta tuossa kerroksä tästä kuvasta, mitä muistoja sulle siitä tulee? Joo, tässä me muistaakseni ollaan Viinissä, eli tuolla Itävallassa perheen kanssa reissussa. Ja meikäläinen taisi olla, mitähän mä sanoisin, olisiko mä 10-vuotias about-tiarallaa tossa. Ja paljon perheen kanssa reissattiin siis, että meillä on myös perheellä rahaa mennyt noihin juttuihin, että ollaan tykätty käydä viettää yhteistä aikaa ja mun mielestä noi on myös makeita juttuja, mihin sitä voi laittaa. Ja faija ei ole niin hyvä rahankaan ja taas äiti sitten on ja sitten keskimmäinen, eli toi isoveli, niin hän taas sitten on kanssa enemmän äiti raha-asioissa ja mä oon ollut enemmän faija, eli vähän semmoinen, että kaikki mikä tulee, niin kaikki myös menee. Mutta perheen kanssa ollaan pidetty yhtä tosi paljon, sijoitusjuttuja, sijoitusasuntoja, Broidi lähtenyt mun tuohon paitamyyntihommaan, että se vetää sitä siellä ja muutenkin kaikkea niin kuin osakeyhtiöihin ja muihin lähtenyt avuksi sitten matkan varrella ja hoitaa sitä puolta ja muutenkin välillä heittää neuvoja ja muita, mihin sitä rahaa kannattaa laittaa. Joo. Mutta sun broidi, onko hän myös muusikko vai mikä hänen niin päivätyönsä on? Mun broidi itse asiassa se on valokuvaaja, eli ammattivalokuvaaja, se on pitkään, yli 10 vuotta tehnyt niitä hommia ja se on sitten kuvannut paljon mun promokuvia ja kansikuvia ja keikoilla ollut kuvaamassa sen mitä kerkee, mutta silläkin on perhe ja muu, niin se aina syö tiettyä aikaa ja muuta, että aina ei kerkeä sitten messiin, mutta hän soitti kitaraa kyllä, mutta ei ikinä ammatikseen tai siitä ei tullut sen suurempaa muuta kuin harrastus ja vieläkin hän tykkää ringutella ja musiikki on ollut semmoinen yhdistävä tekijä mulle ja mun broidille, että me ollaan paljon käyty keikoilla, minne myös sitä rahaa on mennyt ja lähinnä mun veli on aina ne mun keikkaliput maksanut että, että ei olla laskettu koskaan, että paljon mä oon sille velkaa, mutta joo, hän yleensä aina osti mulle liput ja yleensä myös pyytämättä, että en myös koskaan pyytänyt. Mun broidilla on hyvä sydän ja hän on tykännyt jeesaamaan. Joo, okei. Sitten täällä on toinenkin kuva vielä sun lapsuudessa. Siinä sä soitat rumpuja. Siinä mä soitan rumpuja. Olisinkohan 4. luokalla. Harjoiteltiin koulun. Ei kun itse asiassa tämä oli jo koulun joulujuhlat. Ja siellä oli sitten jotain vanhempia katsomassa siellä. Ja
siinä päästiin jo vähän käsiksi niin kuin oikeisiin rumpuihin ja olin saanut ehkä tosta kuvasta niin ehkä joku 2-3 vuotta sitten sit omat rummut olin saanut ja ei ollut kyllä ajatuksena välttämättä ammattia, että musiikista tehdään, mutta omaa bändiä mietittiin kyllä, tai mietin, että olisi kiva perustaa, mutta siinäkin oli asioita, että jännitti tosi paljon aina soitella ja mä en aina tykännyt siitä jännityksestä, mutta sitten jossain vaiheessa mä sitten aina aloin tykkääkin siitä, että jännittää ja tykkäsin mennä koulussa, tehdä näitä näytelmiä ja muita musiikkilauloin jossain koulun joulujuhlissa ja kyllä mä nautin siitä tosi paljon. Et aluksi oli vaikeeta, mutta sitten kun se sitä vaan teki, niin se alkoi tuntuakin aika kivalta. Niin, eli sekin varmaan niin kuin nuorille lapsille niin kuin vinkiksi, että jos joku asia jännittää, mutta sitä haluaisi tehdä, niin kannattaa niin kuin rohkeasti ottaa riskiä ja hypätä siihen. Kyllä, ja se olisi outoa, jos se ei jännitä. Silloin ehkä sillä asialla ei ole mitään merkitystä, jos se ei jännitä. Toki itsellä ehkä se asia on nyt muuttunut siis sillä tavalla, että osittain keikkailusta musta on tullut aika rutiiniomasta, että muistan ekoja keikkoja, niin jännitti niin maan pirusti kuin ennen kuin mä tärisin ja tiedätkö, tuntuu, että eihän mä uskalla mennä tonne lavalle ja muuta. Ja, niin nykypäivänä se on ehkä enemmänkin semmoista, että haluaa oikein mennä nauttia sinne ja villitsee ihmisiä ja luomaan hyvää fiilistä. Et se jännitys on kääntynyt ehkä semmoiseen tietynlaiseen iloisuuteen ja muuhun semmoiseen, että kiva lähteä pomppiin sinne. Ja kyllähän se aina vähän jännittää silti, ehkä myös vähän keikasta niin kuin, riippuen. Jännittikö sinua Euroviisuissa? No tämä on hauska kysymys. Mua on loput hirveästi edes jännittänyt se, että mä luotin aika vahvasti omaa tekemiseen ja olin päättynyt, että meni miten meni, niin nyt se menee näin. Ja totta kai pieni jännitys oli, mutta kyllä mua siellä Liverpoolissa jännitti niin kuin oli päiviä tai reenejä, milloin mua jännitti enemmän, kun siellä ei ollut yleisöä. Niin se kun oli yleisö, niin musta tuntuu, että mä oon vahvimmillaan silloin, kun on yleisömestoilla, että mä vähiten jännitän silloin. Okei. No mitkä asiat sua nykypäivänä saattaisi jännittää tai jännittää? Mitkähän mua saattaisi jännittää? Vau, nyt kyllä pistit pahan kysymyksen. Tuntuu, että jotenkin elämässä on nyt tapahtunut niin paljon kaikkia asioita ja uusia ihmeellisiä juttuja, että ei ole osannut edes jännittää niin kuin juuri mitään tällä hetkellä. Mä en oikein osaa sanoa vielä tohon mitään. Jossain vaiheessa mä sitten tiputan sulle sen, tää homma. Että kaikki tämmöinen puhuminen ja tämmöinenkin, niin siitä on tullut tosi arkipäivää niin kuin itselle, mistä mä nautin tosi paljon. Entä se englannin puhuminen? Se jännitti aluksi. Mä muistan silloin, kun oli eka pressitilaisuus, kun julkistettiin UMK-artistit ja muut tultiin kysymään englanniksi juttuja ja silloinhan mä totesin vaan se it's crazy, it's party hommaa, että se oli aina mitä mä sain suusta. Okay. Mä en keksinyt muuta. Ja mua jännitti tosi paljon. Mä meinasin niinku sanoa mun tolle promolle, että onko mun pakko niinku puhua englantia. Ja siitä vaan sit jossain vaiheessa, kun vaan sitä puhuttiin, niin ei se enää jännitä. Et ei pelkää enää mitään virheitä tai että sanooko jotain väärin. Et kyllä se on huomattu tuolla niin Euroviisujen aikaa, että ei ihmisiä loput kiinnosta. Että ihmiset antaa kyllä anteeksi. Tai ei siinä tarvitse antaa anteeksi, kun siinä ei tehdä mitään väärin, vaan kyllä ihmiset ymmärtää. Jos ne nauraa, niin naurat perässä. Niin just, joo. No entäs itsenäisyyspäivä? Tulevat itsenäisyyspäivän juhlat, pääset kättelyjonoon. Mä aika vahvasti veikkaan, että kutsua pukkaa. Saattaisiko se jännittää? No en mä tiedä, mikä siinä. Mennään, ihmisiä siellä kaikki ollaan. Että en mä usko, että mä sitä sen enempää jännittäisin kuin mitään muutakaan. Että ilo ja kunniahan se asia olisi, jos semmoinen tapahtuu. Ja toivotaan, että näin tapahtuu, että pääsisi näkemään senkin sirkuksen siellä. Mutta katsotaan. Uskon, että, tai voihan se olla, että sit mua jännittää ja mä en uskallakaan mennä Salen luokse ja mä palaan kotiin. Niin. No toivottavasti näin ei tapahdu. Nyt ajauduttiin vähän kauas tästä varsinaisesta asiasta, mutta on jännä asia, koska kyllähän lapsia ja nuoria niin kuin jännittää just semmoinen niin kuin uuden oppiminen ja uudet asiat ja tollaiset ja just mitkä rahankin sitten liittyy jollakin tavalla. Esimerkiksi vaikka kesätyöpaikan hakeminen tai töihin meneminen ja erilaisen töiden omaksuminen. Muistatko sä, että mikä sun ensimmäinen kesätyöpaikka oli? Mä muistan, mulla itse asiassa oli niinkin helppo kaava, että meidän mummilla ja papalla oli hotelli Laukaassa. Ja mä pääsin sinne sitten. Se oli toki itselle väliin vaikea paikka, koska kaikki kaverit oli täällä Helsingissä ja Vantaalla ja sitten oot siellä Laukaassa, missä ei ole ketään periaatteessa muuta kuin mummi ja pappa, jotka ovat myös ihania. Niin muistan, että siellä sitten olin parin viikon putkis, mutta
se, mikä auttoi, niin oli just se, että nyt sun on pakko kerää sun omat rahat, että et haluat ystävien kanssa reissuun tai muuta, niin se pakotti siihen, että nyt sun on vaan mentävä. Ja muistan, että hain kesätyöpaikkaa kyllä, ja en saanut, ja mä muistan, että se jännitti tosi paljon. Mä muistan, että se jännitti tosi paljon hakea kesätyöpaikkaa, ja yleensä mulkin meni silleen tosi myöhäisessä vaiheessa, että kun vuotta oli mennyt, kun niitähän kannattaisi hakea saman tien, kun melkein kesä loppuu, niin jo siinä vaiheessa alkaa kyselemään mahdollisesti. Niin mä olin tyyliin just siinä niin kuin pari päivää ennen kesää kyselemässä siellä Intersportilla, että olisiko täällä mulle kesätyöpaikkaa, niin ei se ihan niin mennyt. Mutta kyllä se jännitti joo, mutta rohkeasti pitää mennä kysymään, koska kaikkihan me ollaan autossa siinä samassa tilanteessa ja kaikki ymmärtää sen tilanteen. Mutta joo, mä jotain vuosia pyörin siellä aina mummi ja papa hotellissa. Petasin sänkyjä ja ajelin nurmikkoa ja tein siis kaikkea, mikä liittyi niin kuin hotellialaan. Et jeesasin perusasioissa siellä ja palkka ei ollut kummonen. Sain 5 euroa tunnilta ja All right. hommia tehtiin ja mummi laitto hommiin niin sanotusti. Mutta kyllä siinä myös oppi silleen ja pitkiä päiviä välillä väänsi ja tällä lailla, mutta kyllä kannattaa ihmisten lähteä nuorten kokeilemaan toi maailma, että musta tuntuu, että tällä hetkellä ehkä on aika vääristynyt kulma tuommoiseen ihmisille niin kuin rahansaantihommiin, että kaikki tehtäisiin somen kautta tai istut himassa ja sitä kautta pelaat jotain peliä tai tälleen. Se on aika vale maailma, missä loput tällä hetkellä eletään, että kyllä se niin kuin kannattaa lähteä aloittaa jostain se homma ja sitten sitä kautta rakentaa, että myös se suhteuttaminen asioihin. Ja mun mielestä on hyvä kokea erilaisia työpaikkoja, näkee erilaisia palkkakattoja, jotta myös sun oma arvostus ehkä sitä tulevaisuutta kohtaan, kun sä ehkä ootkin sit joku somekuru, joka tienaa sillä rahaa, niin sä arvostat silloin sitä sun duunia ja sitä rahaa paljon enemmän, kun sä arvostit ehkä silloin, kun sä olit jossain muissa duuneissa, mistä tienasit vähemmän ja heräsit 8–4. Niin just. Ja se varmaan monella nuorella voi myös olla tämän somen kautta ajatus, että sitä rahaa jotenkin helpolla tulee. Joo. Että heti pitäisi saada hirveä summa ja olla niin kuin pätevä asiantuntija jossakin. Kyllä, joo, ja se on huomattu kyllä, ja se on ehkä tämmöinen niin kuin yleispaine, kun katsotaan, mitä somessa ja muualla tapahtuu. Siellä nuoret vetelee hienot käsilaukut ja kalliit paidat ja kalliit kengät ja tää, niin se ei ole todellisuutta se asia, että se on vaan illuusio, minkä ihminen pystyy luomaan toiselle, että kuka vaan voi pukeutua hienosti viimeisillä rahoilla, mutta se ei kerro vielä yhtään mitään siitä ihmisestä tai hänen muuten rahallisesta tilanteesta. Juuri näin. Mitä sä muuten teit sitten sillä 5 tuntipalkalla, kun sä tilille kolahti, niin säästitkö, törsäsitkö, lähditkö ulkomaille? Mähän tuhlasin kaiken. Mä lähdin ajanapalle ulkomaille kavereiden kanssa. Sehän helähti sitten siihen, että mun nuoruus niinku on ollut aika lailla sitä, että just kaikki mikä on tullut, niin on myös laitettu haisemaan. Ja välillä laitettiin myös poikia. Mulla oli niitä tilejä, mihin mä laitoin säästöjä, mutta aika nopeasti sitten kun sä huomasit, että nyt loppu rahat, niin sä otit sieltä sitä. Ja se olisi ollut järkevä säästää, koska sitten jossain vaiheessa tuli muutto omilleen, niin sinne uudet huonekalut ja kaikki tällaiset, ne ei ole ilmaisia. Et nuorten ihmisten, ketkä lähestyy 18 ikää ja muuttaa omilleen, niin kaikki olisi hyvä ymmärtää, että sitä rahaa alkaa menee vähän joka paikkaa sen jälkeen. Huonekalut, ruuat, sähkölaskut, vuokra. Siinä on aika paljon tekijöitä, mihin sitä rahaa menee. Et sitä ei enää voi käyttää samalla tavalla, kun asut kotona ja sait vaikka 2 tonnia tilille, niin se yhtäkkiä saattaa järkyttääkin se asia, että mä en yhtäkkiä voikaan käydä ostaa tuota hienoa laukkua nyt ja tällä lailla. Et toki se, että jos sulla on jo siinä vaiheessa sellaiset tulot, että sä voit tehdä mitä haluat, niin mikäs siinä. Mutta silti sitä rahaa kannattaa säästöä laittaa. Juuri näin. Ja ehkä se alkaa vähän eri tavalla arvostaa myöskin niitä vanhempia ja heidän panostaan siihen. Joo, mä oon itse miettinyt asiaa, että sai lätkää pelaa ja meitä oli Broidin kanssa molemmat pelattiin lätkää ja se on aika kallis harrastus. Niin aina kun meni mailla poikki tai uudet luistimet, niin kyllä ne aina kävi meille ne hakemassa. Ja sit faija veti veetäpiksejä niin loppukuukaudet, kunhan sai vaan pojille uudet vehkeet. Että kyllä superkiitollinen on siitä asiasta ja olen miettinyt, että nyt kun omakin rahallinen tilanne alkaa näyttää siltä, että pystyy toteuttamaan ehkä semmoisia unelmia, mitkä on ollut jo monta vuotta ja
ja esimerkiksi semmoisia, mitä et nyt haluaa antaa takaisin vanhemmille ja niin kuin näyttää heille sen kiitoksen. Ja toki raha ei ole aina se lähde, millä sitä kiitosta näytää. Se voi olla vaikka vaan sanoa, että olet tärkeä tai rakastan sinua, että tommosetkin asiat. Mutta itse elän semmoista maailmaa myös, että kun haluaa näyttää sen muullakin tavalla silleen, että mulle lopulta niin kuin, silleen rahahan luo meille todella paljon helpotusta, jos sitä on, mutta lopullinen onnellisuus ja muu ei lähde rahasta. Et sen mä voin käsi sydämeen sanoa ihmisille, että nyt kun on tilanteessa, että saatat tienata sillä yhdellä keikalla enemmän kuin olet tienannut viime vuonna yhteensä rahaa, niin sä ymmärrät ehkä sit siinä vaiheessa, että loput mikään ei ole muuttunut, mutta loput kaikki on muuttunut. Et ehkä sitten se niinku vaan maltillisuus ja muu siihen rahaan, että miten sitä kontrolloidaan. Mutta se onnellisuus ei tule sillä, että ostelet tuo Rolexeja ja muita. Et sä voit tuhlaa sun kaikki rahaa, mutta sä et ole sen onnellisempi ihminen. Et sä oot enemmän onnellinen, kun sä pistät sitä säästöä ja laitat sitä poikimaan. Ja sit sä oot vielä, tiedätkö, mahdollisesti vanhana tuolla, tiedätkö, matkustelet ja muuten, niin mä veikkaan, että niistä asioista nauttii sitten. Ja toki miksei voi välillä ostaakin. Niin. Sen takiahan sitä niin kuin myös rahaa tehdä, että sitä voi myös käyttää. No sä oot vähän eri polven räppäri, kun nämä jotkut yleensä räppäriskeneen kuuluu just se, että elvistellään niillä omilla kelloilla ja merkkivaatteilla, mutta sä puhut vähän, oot ehkä semmoinen seuraavan sukupolven räppäri sitten tässä mielessä. Joo, ja toivon myös jengille tuomaan sitä niin kuin ehkä rahallista näkemystä ja muutenkin sitä, mitä tämä musiikki oikeasti on. Ja toki nyt ollaan vasta alussa, mutta tulevaisuudessa olisi haave myös puhua näistä niin kuin isommin ja käydä juttelemaan kouluille tai muualle, että mitä tämä oli ja mitä tämä on. Ja näyttää jengille, että ei tämä aina ruusuitanssimistakaan ole tämä homma. Tai että just vaikka nuo striimit, niin ei ne kaikkea kerro missään nimessä. Ja se, että onko sulla Rolexia kädessä vai ei, niin ei se kerro yhtään mitään. Että on nähnyt tilanteita, ystäviä, artisteja, jotka on laittanut kaikki rahat haisemaan kultaan ja tämmöisiin asioihin. Ja yhtäkkiä ne on tilanteessa, että niillä ei ole keikkoja tai muuta. Ja sitten ne joutuu myymään kaikki, mitä heillä on. Niin semmoista tilannetta mä en halua tehdä. Kyllä.